Toivotonko? Ei, ei. Toivoa on aina. Hippunen jossain. Jos ei sinulle tänään, jos ei minulle enää, kyllä joku sitä löytää. Kuin kimmeltä taskun pohjalta. Pieniä valopisaamia yösäkistään. Tiedän. Hetket ovat kaukana toisistaan. Ja kun rintarumpali kumartaa, taputtakaa kuin tahdotte. Mutta seikkailu jatkuu. Oven takana, kuin kuuru piilossa, lymyää rappuset. En osaa ajatella toisin. Ja jos erehdyn, saan tuskin siitä tietää.